Paavo Puutuottaja tässä moi ja tervetuloa ratkaisemaan varastointiongelmaa. Mun toimitila on tällainen päälle 240 kiva korkea halli. Täällä mahtuu hyvin tekee rockbulletteja. Ja sit sen jälkeen kun rockbulletti on valmis, niin mulla on tavoitteena sen jälkeen äkkiä lastata ne kohti asiakasta ja homma pyörii hyvin. Nyt mulla on tuotanto kasvanut aika paljon ja sit se ekänä välillä hommat alkaa vähän tökkimään. Niin tossa selän takana on kaksi konetta. Ne on lähdössä Kanadaan ja siinä tuli se pikku haaste, että niiden piti lähteä. Mä tein ne kauhealla kiireellä ennen kesälomaa ja sitten oli ajatuksena lähteä siitä. No, eivät lähteneet. Sitten sen jälkeen rahdijärjestely ja itse järjestely sitä. Niin sitten tuli tieto, että nyt eletään. Nyt oli itse elokuun lopussa, mutta tuli sellainen, että ne oli lähteä 16. päivä syyskuuta matkaan. Eli siinä oli Helsingistä, että Suomessa on 40 aikaisen kontin Kanadaan, niin siinä oli yksi kuukausi, että tuli eka vapaa paikka. Eli talous on vetää aika kovaa, niin rahtien hinnatkin on noussut aika kovasti. Niin mulla on nyt tästä kaksi konetta tälleen tiellä. Mä en pääse tänne hyllyihin, mä en pääse sisään ulos ja alkoi tulla vähän tuskaa ja sen jälkeen mä avaudun mun vaimolle, että nyt hommat tökkii. Niin vaimoni siinä vaan totesi, että homma kontti. Sitten sen jälkeen, niin muutos, miksi mä en itse tuota ajatellut. Ja nyt mä sitten sen jälkeen kattelin netistä siitä, naputtelin, kyselin, että onko tällaiseen osoitteeseen 40 konttia kaivattaisiin. Sieltä tuli asiallinen sähköposti ja kattelin, että hommaan itselleni kontin. Nyt tämä ei tässä aika jännä ääräillä. Mulla äsken toi kuski soitti, että menee hakemaan mun konttia ja kohta sitten sen jälkeen tuohon pihalle tulee kuorma-auto ja päästään katselemaan sitä. Tossa. Kontti on tuolla nyt tulossa. Mä otin tuolla ihan uuden 40 kontin. Mä pohdin taas siinä, että jos mä olisin ottanut käytetyn, jos on halvempi, mutta sitten sen jälkeen se on ne 10-12 vuotta meriä kiertynyt kontti, niin se voi olla aika miehekkään näköinen. Ja sitten sen jälkeen se tulee kuitenkin tähän pihaan, niin pohdin, että otan uuden, kun sellaisia oli saatavilla. Tämä hintaero mun mielestä, sitä ei olisi kannattu mitäänkaan maalaamaan, sitten olisi parannut aikaa. Tässä oli fiksu kuski, soitti mulle pari tuntia sitten, että moi, olisin lähdössä hakea konttia. Eli mulla oli aikaa valmistautua tulla paikalle. Sen jälkeen kävi tässä sisällä ja käytiin katsoa toi kohta, mihin se viedään. Ja sitten sen jälkeen kohta toinen kauhean kokoinen nosturi tuossa alkaa toimimaan. Tai tässä aika vaikea tää peruutus. Tää on niinku kohtuullisen ahdas piha, täynnä autoja, ei mitenkään selkeä. Ja tuollaisella pitkään yhdistelemällä, niin ammattimies kyllä sen siihen tuo selkeästi. Itsekään voisi olla hieman haasteita. Tai kyllä se kaikkihan tulee, mutta se veisi vaan ehkä vähän kauemmin. Siitä lähti kontti nousemaan, eli tuossa tuonne saattaa niin 100 tonnimetrin, eli silloin kun mähän olin itässä nosturivalmistajalla töissä, niin siihen aikaan 80 oli isoimpia ja niin toi on oikeesti iso nosturi, mutta tuossa tästä täytyy olla kauhea ulottuvuus, toi kontti painaa itsessään 4 tonnia ja nyt täytyy tuonne kauaksi saada nostettua. Ja myös tuossa oli tuo ovi väärinpäin, niin siitä sen jälkeen kohtuullinen hieno ilmakiapaus. Mä siisin auto pois alta, ettei vaan käy mitään vahinkoa, koska sen yhden kerran kun se vahinko käy, että kontti tulee autojen päälle, niin on aika. No se on aika monen keikakatteet veikkaa menee kyllä siihen hommaan. Ja kauhean harmi. Kontti on paikallaan. Tuossa oli tässä oli mukava tunnelma, kun justiin niin rauhassa sai katsoa sen siitä, että menee kulmat ja suunnat oikein, ettei ollut vaan sellainen äkäne tiputus siihen, vaan saatiin katsottua hommat. Se on tuossa niin pikkasen mun puolella rajaa. Ja ei ole, tännekin jäi pikkasen sentään tolleen, että noin kahtavaa tuosta ylöspäin, niin ei ole ihan niin viimeistä milliä otettu tontista käyttöön.
toinen käs mikä tästä tuli, että toi mun piha ei olekaan suora. Niin tuot kulmasta, niin se on pikkasen ilmassa, elikkä. Mutta ihan painaa 4 tonnia toi kontti. Niin tuossa justiin toi kuskin ei ollut, että ihan vaan pikku tunkilla nostelee ja laittaa kalikoita alle ja saa se sillä niinku laitettua. Mutta tää meni hyvin nyt, niin kohta pääsee sitten täyttämään sitä tyytyväisenä. Tervetuloa konttiin. Tää vähän kaikuu, mutta esitellään itse saman tien minkälainen kontti onka rakenteeltaan. Eli tää on korkeampi kontti, tää on pikkasen. Ajelin tänne lockbulletin tyytyväisenä sisälle. Tää on sitten selkeä tässä konteissa, niin täällähän tässä näin on noin aina sidotalenkit. Tässä on kanssa tuolla noin, niin tollaset pienet ilmastointi. Reijät. Ja sitten tässä tänne hyvä tasainen lattia. Ja koska tää on uusi kontti, niin tää on tosi siisti sisältä. Tää on kauhean kiva tänne kirkas. Tännehän voisi vielä laittaa magneettilampun. Sitten sen jälkeen ulkoa päin. Tää on tän näköinen. Tossa oli tässä huomassa, tossa tossa kauhean näppärä. Tällainen pikkuinen koukku hitsattu. Ja sitten tossa oli tuonne ovi, niin saa pidettyä ovet auki. Toi olisi sille ihan semisti ahdistava paikka, jos sinne jäisi jumekseen. Mut hei, jota niin käy vaan hakemaan toinen lukkuvittekin tänne sisälle, niin käy sitten vähän läpi vielä kustannuksia. Nyt on lockbulletit siellä missä kuuluu. Eli tossa jos katsoo niin kanssa, että on tää korkeampi kontti. Niin tossa on... Sanottaisiko kyynärällinen kattoon tilaa. Elikkä mullahan on ajatuksena, että Megamaxista tulee korkeampi. Ja myös konetta ajaa, niin se on kiva, että siinä pikkasen niin kuin tilaa, ettei se kaappaa heti. Eikä tänne nyt mahtuu koneet kivasti, myöskin Megamaxi tulee mahtua tänne kivasti ajaa. Ja näitä menee 2 tänne, lopuvettia asuneen no 5 metriä, jos on puskuri vähän pidempi. Ja tää on 12 metriä pitkä tää kontti. Ja joku 2.4 GB, joten tänne tulee Megamaxikin mahtuu mukavasti. Ja tää on nyt mukavan kokoinen tällainen varastotila. Sain sisälle paljon enemmän tilaa, helpottaa hommia. Ja mitäs tää maksoka? Elikkä mähän ostin uuden kontin. Käytetty olisi ollut halvempi. Elikkä käytetty matala olisi maksanut 4700 alvilla. Sitten käytetty tällainen korkea olisi maksanut 5700 alvin kanssa. Ja sitten tässä oli sellainen ihmeellinen hintaepäsymmetrisyys. Elikkä nämä uudet kontit, niin matala ja korkea olikin saman hintaisia. Niin tää maksoi 7,5 tonnia, vähän vajaat tää kontti. Aika paljon rahaa alvilla. Ja sit sen jälkeen vielä toi rahti tänne maksoi 500. Sekin on sinänsä paljon rahaa, mutta tossa kuskihan oikeesti se teki niinku varmaan 3 tuntiiksi ja työtä vai enemmänkin menee. Sillä on tämmönen 100 tonnimetrinen juometun kallis nosturi, kallis iso yhdistelmä. Joten en jaksa alkaa siitä kitisemään, mun mielestä se oli ihan niinku ok hinta siitä, koska en olisi muuten sitä tänne oikein saanut. Tää on 1,5 tuntia Vuosaaresta, jos pyydetään sisämaahan, niin sen jälkeen se on aika paljon kalliimpaa tulee sinne. Et helposti maksaa niin monta euroa per kilsa nousee se kustannus sitten. Mutta mulla on nyt varasto, ja tätä asiaa kanssa voi pohtia sille, että tää painaa 4000 kiloa. Ja niin mä laskeskin omassa päässä, että mä en saisi näitä teräksiä tähän hintaan. Et jos mä ostasin tällaisen kontillisen verran rautaa, niin se olisi mulle maksaisi enemmän. Ei kannata alkaa itse tekemään.
Ja myöskin tämä on 34 suunnilleen, tämä 12 kertaa 2,5, vähän vajaa 34 sai varastopinta-alaa. Niin per neliöhän tämä nyt ei ole kauhean paha hintasta. Onko se pari sataa per neliö tulee maksaa tämä näin. Ja saa sitten, ja toinen mikä mulla oli ajatus, missä mä ostin uuden, niin ekanakin tämä on tietysti siistimpi, tämä on itse kivempi, siistimpi käyttää. Ja sitten tämä on tässä pihassa kivempi, naapureita ei niin paljon ahdista. Ja jos joku päivä mun täytyy myydä tämä pois, niin se on todellisesti aika paljon helpompaa myydä tämä pois, koska on uusi kontti, niin siitä pitäisi saada enemmän rahaa sitten kuin käytetystä, jos joku päivä tämän kaipaa. Toki mä veikkaan kylläkin, että siinä vaiheessa kun tämä lähtee ja muuttaa täältä näin, niin eikä tämä sitten vaan lappaa täyteen kamaa ja tai tyhjänä ja menee seuraavaan paikkaan taas sitten sinne. Joo, ehkä tällaisen aika pakottavan tarpeen takia, kun tuotanto nousee, valmiit koneet nousee, on pakko saada joku varastopaikka. Ja vaimon hyvän idean takia mulla on nyt pihassa tässä tällainen kontti, mihin pystyy jättämään kokkuuketit hyvin säilöön. Ja sen jälkeen taas tuo sisällä tuotot rullaa ja siinä tulee tästä rahasäästöä, kun ei tarvi niin kuin pystyy tekemään koko ajan niin kuin joustavasti töitä, ei tarvi siirrää koneita, näin haittaa yhtään mitään, niin siitäkin pikkasen tulee säästöjä. Joo, tällainen erilainen video. Toivottavasti tykkäsit videosta. Jos tykkäsit, niin käy heittää se kuuluisa yläpeukku. Ja jos et ole vielä tilannut puun tuottaa YouTube-kanavaa, niin paina sitä tilan nappulaa, niin me nähdään sitten seuraavaan videolla. Kiitoksia tosi paljon ja moi!